No niin, tervetuloa Avaran luonnon pariin. Tänään meillä onkin erikoisjakso, kun me ollaan Kangaselän lukiolla tutustumassa opettajien ja oppilaiden arkeen. Eiköhän lähdetä katsoa, mitä täältä löydetään. No niin, siinähän se lukiokin on jo. Lähdetään katselemaan sisälle päin, mitä nähdään. Jaha, mihin suuntaan me oltais lähdössä tästä? Menen tänne käymään. Hei, nyt tuli tieto, että Dahlgrenilla on tunti alkamassa. Käydään kattoo. No niin, nyt ollaan joku tilanne lähdössä päälle pikkuhiljaa. No niin, eli tervetuloa filosofian tunnille, josta tänään käsittelyssä on moraali. Jos siellä taas on myöhässä. Sori, että mä oon myöhässä. Onko toi teidän mielestä oikein tulla joka saatana tunti myöhässä? Hei, sä, Olli. Mitä sä sanot? Onko oikein? Ei varmaan. No ei se kyllä oo, mutta vaikka se on tänne päästä. Noniin. Joo, tervetuloa. Oikeesti sori, että mä oon päästä. Ei tuu pois. No niin, tietääkö joku teistä vitun nutipäistä, että kuka oli tää Platon? Tietääkö? Ei, laita säkin nyt se palo tehtäväksi. Sä myös. No niin. Kerropas mulle, kuka oli Platon? Ei mitään haju. No niin, ei vittu tietenkään. Ei se oo kyllä järjellä pilattu ollenkaan. Platon oli tosiaan Sokrateksen poika ja ideologi ja filosofi. Joo, kävin tuossa eilen ostamassa se neuralavan jotain Juntilta torista. En tiedä, saa nähdä vähän mitä vaimo. No mikä olisi hauskaa eilen kävin varastaa naapurilta vähän sähköä kotiin, kun nykyään meillä on niin kallista toi. Sain siitä naapurilta hyvin halvalla, mutta mennään matematiikkaan. Eilen eksyin vähän tonne Moskovan jodeliin ja löysin tämmösen hauskan tarinan, kun Mr. Gorbachev oli joku sotalordi 69 vuonna. Ja se oli sellainen hauska juttu, että se oli sairaalassa, sillä oli joku pieni keuhkoputken altaama tai joku tämmönen. Ja sit oli vähän siinä tuskissa ja näin. No niin, mä oon saanut tästä kansantarosta nyt tämmösen yhtälön, niin kertokaa sitten, tuliko teille vastaukseksi tämmönen kuin 169 vai? Erosko jollain vastaus? Hei Kuda! Tää olikin terkkaa. Joo, meillä tänään on aiheena näissä kansantaudeissa syöpä ja mä tällaisen uutisen löysin tuolta, että näkyykö se teille? Joo, niin täällä on tämmönen, missä on selvinnyt rankasta syövästä ja tällä hyvä ja joo, voisittekin sit seuraavaksi alkaa tekemään sellaista classroom-tehtävää, että mä julkaisen sen kohta tonne. Itse asiassa mun piti kyllä kertoa yksi juttu. Mä en kyllä tiedä, kerätäänkö me sitä tänään käydään, että katsotaan, mua tosi paljon kiinnostais kertoa se teille jo nyt, mutta ehkä mä kerron vähän myöhemmin, niin sit se sopii paremmin siihen, että tiedätte jo vähän aiheesta ja silleen. Ei, kyllä kello nyt on sen verran, että mä kerron sen jutun teille. Et mä en nyt kyllä malta odottaa. Niin, että asiahan siis meni niin, että... Joo, itse asiassa nyt voitaisiin nousta kaikki ylös. Pidetään tästä välissä nyt tämmönen pieni taukojumppa, että hartiat petreytyy. Jalat ja kädet ylös. Otetaan tämmönen kunnon petreytys tähän väliin. Kello onkin jo sen verran, että ei me kyllä tänään kerättykään sitä, mistä mä tunnin alussa puhuin, että otetaan sitten ensi tunnilla.
Joo, hei, anteeksi, kovasti meni vähän ylitkin tässä. Anteeksi. Ei mitään henkilökohtaista. Hello, you boys. So today our subject is going to be the matriculation examination. Bless you! Bless you. Morgon alla. Nu måste ni göra den här årsprovet och efter det här har någon uppgifter för ni att göra. Nej. Inte sparki. Inte sparki. Nej. Jos sun on pakko pelastaa, niin älä käytä sitä sparkia. Ihan oikeesti. Bless you. Käydään kattoo mitä tuolta päin löytyy. Kato Helini, onko lantio edisty perjantain tanssituntia varten? No onhan se syntymästä. Joo. Meillä on täällä tällainen tehtävä, että alumiinia reagoi täällä ilman hapen kanssa ja täällä näyttäisi olevankin 100 grammaa alumiinia, yes. No niin, ja lasketaan sieltä sitten ainemäärä. Tuossa tuli tollanen hieno vastaus. Hei, eikö se pitää olla 10 grammaa eikä 100 grammaa? Ai niinpäs olikin, anteeksi, toi pilkku jäi multa tuolta kokonaan välistä pois. Kiitos kun sanoit, hyvä huomio. Ai ja no niin, te olette kyllä nyt ahertaneet niin paljon tässä opintojen parissa viime aikoina, että minä olisin teille vähän tällaisia herkkuja tässä, että jaksatte, että verensokeri pysyy tasaisena sitten kun kemiaakin opiskelette tässä. Tulkaa vain hakemaan tästä, voitte valita itsellenne yhden siitä. No niin, sitten meillä olisi tällainen kotitehtäviä. Voisiko joku vaikka Clevershareta, ainakin täällä listassa näyttää olevan, että Aara olisi tehnyt tämän tehtävän. Voitko vaikka Clevershareta täällä tehtävän? Yes, hyvä. Ai semmoista täällä tehdään sitten. Sitten tuotteiksi, osaako joku sanoa? Ei kukaan nyt tästä osaa sanoa, laitetaan sinne vaikka H4 ja U. Oi, tulkaa vaan, ovi on auki. Ai, vähän kemiaa päivää, tulkaa vaan, ovi on auki. Joo, täällä siis jatkuu, täällä mitä Bless you. No niin, ja otetaan sitten niitä jalkoja pois siitä pöydältä. Saiko se pipo pois päästä? Laitetaan se pipo takaisin päähän. Joo, niin mä julkaisin taas tonne Vilman kyselytosioon 23 uutta kysymystä, että ei niissä kauaa mene vastata, että jos niihin voisitte vastata, niin olisi tosi kiva, että saataisiin tässä taas vähän uutta tavaraa tilattua tänne lukiolle. Latas vittu tätä kelahallista. Joo, se mulla on. Mutta hyvä purtti tämä. Meni vihdoin kyykystä 30 kiloa rikki, sitä on hetki odoteltu. No niin, ensi kertaa jatkaa. Hei, näkemisiin. Ei jumalauta. Tää on taas juosten kustu koko homma. No, isi siivo.
Mä oon tätä pitkään miettinyt. Että tästähän tulisi todella hyvä reissu, jos saataisiin se 18,5 ihmistä kokoon. Eli homman nimihän on se, että lähdetään tosta Kisarannasta Linnuntietä Venäjälle ja sieltä sitten Alaskan kautta Jenkkeihin. Sitten vaan uitas Atlantin yli takas Kangasalle ja se olisi niinku siinä. Että ei oo paha, että sellaisen 126,500 markkaa per perse. Kun punainen minuutti koittaa. No niin, tietääkö joku teistä mulkeroista, että missä tässä on HPA-käyrä? Onko se tää? Onko tässä HPA-käyrä? Onko? Vai onko se tossa? Onko tässä HPA-käyrä? Onko? Tässä? Vai onko tää? Onko tää HPA-käyrä? Onko? Sano. Onks toi käyrä? Tää. Joo. Aivan oikein! Ihanaa! Aivan oikein! Onks tää niinku ymmärrettävää tää koko paska? Onko tää? Niin. Onko? Kertokaa. No niin, mä tarkastin teidän älykaapiöiden koesuorituksen ja meni ihan päin vittua sitten meni. Se mitä te saatte teidän arvosanat selville on silleen, että yksinkertaisesti matkustatte Etelä-Intiaan. Se on semmonen punapersen gorilla, mikä ottaa teitä siinä ovella ja kysytte siltä, että paljon sieltä tuli. Jotakuinkin tämmönen numero sitten. Onks tää niinku ymmärrettävää vai onks tää niinku njää? Vai mikä fiilis tästä tulee? Hei anteeksi, ahdistaako sua nyt? No niin, aloitellaan opiskelut siinä. Ottakaa noin lakit pois päästä. Joo, katsotaan noin paikalla olijat sitten. No niin, lähdetään katsomaan, onko sedellä tunti käynnissä. Palaaja. Täällä. Salonen. Tatu, missä oot? Tässä. Poissa. VK. Onko VKta? Myöhässä. Onko Savolainen? Joo. Elikkä inflaatio on tänään niin kuin näkyy. Näytätkö sen kakkoskavan uusiksi? Mikä? Ei kun tuu tunnin jälkeen kysymään. Asia kun Joo. Arvaupparinen, avaa kohden siitä. Hyvä. Sori, myös. Joo. Jää siihen etupenkkiin, että ne taakse kolistelee. Joo. Mihin mä jänkään? No niin, vielä jaksetaan. Tässä on vielä punainen. Kato, sehän meni jo. No niin, lähdetään syömään äitin vihollinen. Nopeasti tullaan. No niin, siitä mennään. Nopeasti. Joo, hyvä.